se on tilinpaikkana vapaa. Tänään on tota marraskuun 20. Kunnes päivä onkaan kolmas. Ensimmäinen päivä. Pitkä lenkki tuonne tuota Tikkakoskelle suunnittele. Nerkin Samu ja sen isän Raimon mökille. Mukaan lähtee myös toi Niemelän Aleksi. Katsotaan minkä ainakin tulossa ja saako hyvää materiaalia kuvattua. Mökevyö kiinni, juomapullo valmiina. Kohta lähtee sitten lenkki haku kotiovelta ja lähtö on tuossa Taulumäen kirkon kohdilta. Porukka alkaa olla koolla tällä kokoonpanolla pitäisi. Joo. Tikkakoskelle päästä sinne. Mitäs oli 2.20, kun meni aikaa viimeksi? Vähän enemmän. 2.5 tuntia. 2.25, niin sanotaan se 2.20. Tänään 2 tuntia. Niin. Jees, lähdetään hölkyttämään. Kun ei ole paikalla, niin voi sille sanoa viimeksi. Ei ruvennut Raimo kuvata niitä, itse kuvata sitten. Hyvinhän tää. Vähän teknisiä ongelmia. Ei, siinä on 3 juomapulloa annettavana, niin joo. Siinäkin on tota, aikamoinen säätäminen. Laitetaan 8 kohdalla olla ensimmäinen juottopiste sitten. No, palvelu pelaa hyvin. Joo, kyllä. Onko sulla urheilujuomaa tai vettä? Ei mulla ollut mitään, mä oon kuvittanut tätä mahdollisuutta. Ai, niin. No kyllähän teidän iskellä oli viimekin. Oli sillä joo, nyt tietysti ylimääräinen pullo, niin. Mä muistin, että siitä on useampi vuosi, kun mä oon viimeksi ollut sukkaan. Sä oot kuitenkin juossa. Tähän juossa. Oli aika monta vuotta. Joo, niin. Niin on. Silloin kun sä aiko 14-15. Niin silloin kun sä kilpailit kyllä aktiivisesti. Niin, joo, joo, okei. Okay. Kyllä ei vaikka peräti 2 kertaa. Kahdestaan silloin juossa. Joo. Silloin juuri 2 kertaa. Okei, niin just. Mä ainakin 2 tai 3. Niin. Tää on mua. Mua on monena vuoteen on tullut kateettua. Niin. Monena vuonna olet pyytänyt, mutta jotenkin on ei kerkeä. Niin. Se on ehkä tälleen just talvella. Talvi ja näin helpompi kuin sitten kevät kesällä. Niin, kesällä on vähän vaikea kaikilla. Kaikilla ja omat suunnitelmat. Niin. Ja aika monesti just se, että on kisoja. Meillä on puut näyttää aina hienolta. Tää on 360 kamera. Tää on uusi, niin tää on uutta kuvaa kulma. Tarvii kohistella niin. Tää näkymätön tikku, että ei näy. Mulla on se paale. Ensimmäinen juosto. Mä voin ottaa tän. Heitän toi takakontti sitten. On lämmintä vielä. Urheilujuoma. Kuivaako suuta Aleksilla? No, voin mä huika sitä. Niin. Urheilu joo. Oh. Tosiaan tuo palvelu pelaa. Niin. Mä aivan viimeksi, mutta en muistanut tätä mahdollisuutta. Joo joo. Mäkään en ottanut, mutta Raimo antoi Samun urheilujuomat mulle viime kerralla. Mulla ei omaa. Niin. Hyvä palvelu. Hyvin jakso. Tuosta 7 suunnilleen. Onko vielä 7? Onko 8? Kohta 8 joo. 7.5.7.8. Kyllä kyllä. Matka jatkuu. Se on kylttikin. Tarma lintukangas. Risteyksen kohdalla. Joo, tänne vähän tota. Juoksua 8 tuli tuossa äsken. Pojat odottelee täällä veteraania. Ravihoi. Joo. Se on ihan hauskaa. Kyllä sekin mä ymmärrän, että sekin ihmiset koukuttaa. Kyllä, kyllä. Kestävyys joku semmonen elämänmittainen harrastus varmaan. Kyllä. Tässä on ruokakauppa varmaan joskus. Tässä
seutu tossahan kohta se. Joo. Vanha kaupunki niin tolla puolella tietysti. Joo. Tässä näkyy tämän kuvion tuonne kauemmas. Joo. Matka jatkuu taas. Yhdestä kilsaa tuli äsken. Vilma isovan tie. Tai se papaa perustuma liike, mutta se on nykyään sitten taas Vilma niin, niin. Siskomiehellä. Se jäi lähteilijäs. Semmoisia yhteyksiä. Vuodesta 69. Vuotta pienenä. Kova, kova juoksumies. Siinä oli kakkosjuottopiste. 15 kiltaa tullut. Mitä renkaita kun se myy? Joo, käytettyjä. Joo. Mä oon sitten tullut ja isoja kuoneita renkaita. Sitten niin. Haapperokoutu. Joo, joo. Tää vähän tullut. Mutta se meni ihan hyvin vielä kyllä. Joo. Hommasin omaa jännitystä itselle. Täällä mennään tikka, koska täällä käyn kunnon mäkeä. Tarinoissa ollaan Liitingön Loppetissa. Niemelä Aleksi on käynyt siellä. Ja Samukin. Samukin on käynyt, joo. Vuolimatkaa ylitetty, ohitettu. Tai nyt raskas. Ohun kilmeen. Jee, jee, vielä jatkuu matka. Ei Miikalle hiukan. 20 tulee vaan. Pitää tänäänkin tehdä varmaan. Missä me tarvitaan, se piti vielä juosta. Niin. Kysyin, että oliko se, että sitten tuli aika lailla 30. Oli tasan metrille omalla kellolla. Niin mulla onkin tehty. Joo. Hyvä, että lähti nykissä ja liikkeelle. Niin, aivan. Menetään. Ei olisi yksin tullut. Niin näin aikaisin. Niin. Joo, sama täällä. Ei. Aina 9.30. Joo joo. Pitkät. Niin just. Menee puolilta päin. 25 juottopiste. Ei paljon enää jäljellä. Sörppu kai. Sinne meni taas pullo. Luonnetjärvi kääntyy tuosta. Mitä tuntuu? Täällä on ihan mukavasti tähän hyvältä. Kiva piti sitä kajosta porukista. Joo. Nyt on piristä, kun saa vähän suuta kostutettua. Joo, kyllä. Varsin jos on urheilujuomaa vielä. Niin. Miika, motivoi puheenvuoroa. Joo, joo. Jaksoa, jaksoa. Alettiin puhumaan naisista, niin meidän viimeinkin vitannista. Nyt laitetaan kameran pois. Niin, niin, kyllä. Sitten kun vedetään tätä reippaita tuossa keurunmailiakin, niin näkee, miten se vauhti vaihtelee. Niin, kyllä. Sitten kun on se uimahallin kohdalla se remontti menossa, niin siinä se vähän hidastuu. Ja... Joo. Näin. Tikkakoskella Samu Nerkin mökillä. Tasan tuli 30 kilsaa tänne. Voi porukalla. Sauna on vissiin tarjolla. Ja... Tämä on vähän syötävää. Mites se Aleksi juoksu tuntui? Ihan mukavasti nypytti. Niin. Perille päästi. Joo, jutellessa ei olisi kyllä yksin mennyt näin mukavasti. Lenkki. En tiedä, puhuttiin avannosta käynnistä tuossa lenkin aikana, mutta toteutuuko se? Ei varmaan toteudu. Ei vaan yksin mene. Niin. Tällaista tällä kertaa. Mistä on tuota?
kuvaillaan ehkä joku. Mitä? Joo, minuutin alle. Mitä minuutin alle? 2.40. Ah, okei, okay, niin. Niin. Se voisi olla seuraava haamureja. Niin. Itelle siis 2.40 maratonilla. Niin, maratonilla, joo. Niin. Sano Romi tuota. Joo, mä ajattelin, että nyt meni 2.40. Niin, joo, siis se meni 2.39. Yhdessä, joo, niin. Joo. Täällä on Raimon Erk laittanut vissiin jotain evästä. Meinas olla jo välillä.